Hei ja tervetuloa takaisin Suomi-podcastiimme. Kuunteletko suomea ja mietit, miksi ymmärrän vain puolet? Kyllä, tunnen tuon hyvin. Suomi on usein tosi nopeaa. Kuulen sanoja, mutta en ymmärrä kaikkea. Näytämme tänään, miten ymmärrät Suomen keskusteluja paremmin ilman jokaista sanaa. Näin pysyt keskustelussa ja voit osallistua. Ehkä sinulla on sama tunne kuin minulla. Haluat olla mukana, mutta pelkäät, että jäät jostain paitsi. Olen muuten Mika. Odotan innolla, että voin jakaa vinkkini teille. Nämä vinkit ovat auttaneet minua eniten ymmärtämään aitoa suomea. Ja minä olen Anna. Olemme todella iloisia, että kuuntelet ja opit suomea kanssamme. Tässä podcastissa puhumme arjen Suomesta, aidosta puheesta ja rauhalliseen tahtiin. Tässä jaksossa ei ole kyse vain kuuntelemisesta. Ensin kuulette lyhyitä keskusteluja suomeksi, juuri niin kuin ne arjessa kuulostavat. Teidän ei tarvitse ymmärtää kaikkea. Tärkeää on vain yrittää huomata, mistä on kyse. Sen jälkeen katsomme yhdessä, mitä ymmärsitte. Puhumme asiasta, emme jokaisesta sanasta. Sitten annamme vinkkejä, miten voitte seuraavalla kerralla kuunnella vielä paremmin. Vinkkejä, jotka auttavat pysymään rauhallisina ja pitämään ajatuksen. Näin voitte testata ja kehittää kuunteluanne heti. Kaikki askel askeleelta ja ilman painetta. Tehtävät ovat lyhyitä ja sopivat hyvin arkeen. Voitte tehdä ne helposti, missä tahansa olette. Kuunnelkaa siis, pysykää rentoina ja kokeilkaa. Mika, haluan kysyä sinulta jotain. Totta kai. Milloin kuuntelit viimeksi suomea etkä ymmärtänyt kaikkea, mutta silti tajusit asian? Sitä tapahtuu minulle rehellisesti aika usein, jopa tänään. Ihanko totta? Luulin, ettei sinulle enää käy niin. Kyllä käy. Vain muutama päivä sitten juttelin hyvin nopeasti puhuvan kanssa. Ja pystyitkö seuraamaan? En jokaista sanaa, mutta tiesin tarkalleen, mistä oli kyse. Tiedän tunteen. Silti olen usein tyytymätön jälkeenpäin. Miksi tarkalleen? Ajattelen silloin, en ymmärtänyt paljoa, joten se oli huonoa. Monet oppijat ajattelevat niin, minäkin ennen. Ihanko totta? Se yllättää minut. Kyllä. Olin usein hyvin ankara itselleni. Niin olen minäkin. Kuuntelen, mutta pääni on jännittynyt. Juuri se tekee kuuntelusta vaikeampaa. Huomaan, että pääni yhtäkkiä sulkeutuu. Stressi estää kuuntelun ymmärtämistä vahvasti. Mikä auttoi sinua? Se, että kuuntelu ei ole testi. Vaan. Se on prosessi. Keräämme vaikutelmia, emme täydellisiä vastauksia. Eli, onko ok, ettei ymmärrä sanoja? Kyllä. Se on ihan normaalia ja kuuluu oppimiseen. Se helpottaa minua heti paljon. Ja juuri se auttaa kuuntelemaan paremmin. Uskon, että monet kuulijat tuntevat samoin juuri nyt. Puhutaan nyt siitä, miksi kuulun ymmärtäminen on niin tärkeää. Kyllä, tehdään niin. Huomaan suomea oppiessani, että kuuntelu on suurin ongelmani. Lukeminen sujuu, kirjoittaminenkin vähän, mutta kuunnellessa olen usein hukassa. Monella on sama. Ja mielenkiintoista on, että oikeasti tiedämme, miten kieltä opitaan kuuntelemalla. Miten niin? Katso lapsia. Lapsi ei aluksi ymmärrä tietoisesti yhtään sanaa. Silti hän kuuntelee joka päivä. Totta, lapset kuuntelevat kaiken.
Juuri niin. He kuulevat keskusteluja, ääniä, tunteita, tilanteita. He eivät yritä ymmärtää joka sanaa. He eivät myöskään käännä mitään. Aivan. He vain kuuntelevat yhä uudelleen. Aivot oppivat vähitellen, mikä on tärkeää. Se tarkoittaa, että he kuuntelevat merkitystä, eivät sanoja. Juuri niin. Tämä on iso ero aikuisiin. Aikuiset haluavat usein hallita kaiken heti. Kyllä. Moni ajattelee, jos en ymmärrä sanaa, kaikki on menetetty. Tiedän tunteen hyvin. Silloin lopetan sisäisesti kuuntelemisen. Siinä onkin ongelma. Kuuntelun tarkoitus ei ole täydellisyys, vaan tiedon kerääminen. Kuin lapsi. Se on oikeastaan kaunis ajatus. Niin. Kun kuuntelet suomea, aivosi oppivat, vaikka et huomaa. Myös silloin, kun olen väsynyt tai hajamielinen. Kyllä, tiettyyn rajaan asti. Aivot työskentelevät taustalla. Kuuntelu ei siis ole vain ymmärtämistä, vaan harjoittelua. Aivan. Jokainen kuuntelukerta treenaa korvasi suomea varten. Se selittää, miksi ymmärrän joskus viikkojen päästä enemmän. Juuri niin. Se ei ole sattumaa. Mutta me opimme nyt eri tavalla kuin lapset. Totta. Silti voimme ottaa heiltä mallia. Esimerkiksi Enemmän kuuntelemista, vähemmän kontrollia. Enemmän kärsivällisyyttä, vähemmän painetta. ja hyväksyä, ettei ymmärrä kaikkea. Aivan. Lapsia ei pelota, vaikka he eivät ymmärrä. Aikuisia pelottaa. Niin. Ja tuo pelko usein estää oppimisen. Meidän pitäisi siis oppia kuuntelemaan kuin lapset. Seuraavaksi tärkeä ero, jota monet eivät tunne. Kuuleminen ja kuunteleminen. Se on minusta mielenkiintoista. Kuulemme paljon, mutta oikea kuuntelu on eri asia, varsinkin suomeksi. Aivan. Kuuleminen tapahtuu usein automaattisesti. Kuuntelu vaatii tietoista huomiota ja puheen seuraamista. Huomaan usein, että kuulen sanoja, mutta pääni sammuu. Se käy helposti, varsinkin kun on väsynyt tai hajamielinen. Sitten kadotan langan enkä tiedä, mistä puhuttiin. Aktiivinen kuuntelu auttaa. Keskityt aiheeseen ja tärkeimpiin sanoihin. Eli ei tarvitse hallita jokaista sanaa. Aivan. Kyse on kokonaisuudesta. Se tuntuu rennommalta. Ja se on lähempänä oikeita keskusteluja. Silti suomen kuuntelu on minulle usein raskasta. Monelle on. Nopeus ja aksentit tekevät siitä haastavaa. Äidinkieliset puhuvat usein todella nopeasti. Se on totta. Mutta korvasi tottuu siihen ajan myötä. On siis normaalia, että alussa on vaikeata. Täysin normaalia. Lisäksi tulee puhekieli ja sanonnat. Juuri ne tekevät siitä vaikeaa. Kuulen lauseen, mutta sanasta sanaan se ei käy järkeen. Niin. Paljon ei voi ymmärtää sana sanalta. Ja sitten taustaäänet vielä. Kyllä, esimerkiksi kahvilassa, junassa tai kadulla. Silloin kadotan langan nopeasti. Kaikki tämä tekee kuuntelusta raskaampaa, varsinkin alussa. Rehellisesti, tämä ei kuulosta kovin motivoivalta. Ymmärrän, mutta hyvä uutinen on, tätä voi harjoitella. Kiva kuulla, sillä tarvitsen strategioita. Yksi helppo strategia on aloittaa hitaalla ja selkeällä suomella. Ei siis heti uutisia tai nopeita keskusteluja. Aivan. Esimerkiksi oppijoille tehdyt podcastit tai äänikirjat,
Ne antavat minulle enemmän varmuutta. Niin, koska totut kielen sointiin. Mitä mieltä olet tekstityksistä? Moni ajattelee, että tekstitykset ovat huijausta. Se ei pidä paikkaansa. Hyvä kuulla. Tekstitykset ovat työkalu. Ne pitää vain käyttää oikein. Esimerkiksi katsoa ensin tekstitysten kanssa. Kyllä. Parasta on suomenkieliset tekstitykset. Ja myöhemmin yrittää ilman. Niin. Tai laittaa ne päälle vain joskus. Se tuntuu realistiselta. Toisto on toinen tärkeä asia. Tiedän sen. Toisella kuuntelulla ymmärrän usein paljon enemmän. Aivan. Aivosi tuntevat sisällön jo. Sitten voin keskittyä paremmin yksityiskohtiin. Oikein. Vielä yksi tärkeä asia. Avainsanat. Siis sanat, jotka kertovat aiheen. Juuri niin. Sinun ei tarvitse kuulla kaikkea, vain olennaisen. Se vie paljon painetta pois, Podcastit sopivat tähän erinomaisesti. koska niitä voi kuunnella missä vain. Aivan. Siivotessa, bussissa tai kävelyllä. Silloin se ei tunnu perinteiseltä opiskelulta. Juuri näin oppii usein parhaiten. Hyvä, huomaan vähitellen, että kuunteluani voi oikeasti parantaa. Se tuntuu jo paljon mahdollisemmalta. Siitä on kyse. Askel kerrallaan ja ilman painetta. Minua ovat auttaneet myös äänikirjat. Kyllä, äänikirjat ovat erinomainen valinta, varsinkin aluksi. Huomasin, että pystyn seuraamaan tarinaa paremmin. Aivan. Et kuule vain yksittäisiä sanoja, vaan kokonaisuuden. Lukijat puhuvat yleensä rauhallisesti ja selkeästi. Siksi ymmärrän helpommin, mistä on kyse. Oikein. Voit aloittaa helpoilla äänikirjoilla ja valita myöhemmin vaikeampia. Entä jos haluaa katsoa jotain viihdyttävää? Silloin suomenkieliset sarjat ja elokuvat sopivat hyvin. Rehellisesti, en joskus ymmärrä niistä juuri mitään. Se on täysin normaalia. Minulla oli ennen sama. Se rauhoittaa minua. Tärkeät on aloittaa sarjoilla, joissa kieli on melko helppoa. Ja sitten edetä hitaasti. Aivan. Ja tekstitykset ovat alussa täysin ok. En ajatellut niin aiemmin. Moni ajattelee niin. Mutta tekstitykset ovat apuväline. Ne auttavat minua ymmärtämään kokonaisuuden. Oikein. Ajan myötä voit sulkea ne yhä useammin. Silloin kuuntelen enemmän puhuttua. Aivan. Haluan nyt näyttää muutaman harjoituksen, jonka voit tehdä itse. Hienoa. Pidän asioista, joita voin kokeilla heti. Erittäin tehokas harjoitus on toistaminen. Olen kuullut siitä, mutta en ole tehnyt kunnolla. Kuuntelet lauseen ja toistat sen pian perässä. Ei täydellisesti, vaan vain mukana. Juuri niin. Tärkeää on ääni, rytmi ja kielen tunne. Se auttaa varmasti myös puhumisessa. Kyllä, paljon. Toinen harjoitus on sanelu. Se kuulostaa jo hiukan raskaammalta. Se pitää paikkansa. Juuri siksi se auttaa paljon. Huomaa, missä pitää kuunnella tarkemmin. Aivan. Parasta lyhyillä teksteillä ja ilman stressiä. Hyvä, tämä tuntuu nyt tosi selkeältä. Ennen kuin me jatkamme, haluaisin tietää jotain. Minäkin. Me puhumme paljon ja te kuuntelette. Niin. Mietimme usein, auttaako tämä teitä oikeasti? Tunnetteko olonne vähän varmemmiksi Suomen kuuntelussa tällaisen jakson jälkeen?
Vai mietittekö, tämä oli kiinnostavaa, mutta tarvitsen vielä jotain muuta? Molemmat ovat täysin ok. Haluamme tehdä tämän podcastin niin, että se auttaa teitä arjessa. Siksi palautteenne on meille hyvin tärkeää. Ehkä pidätte rauhallisesta tyylistä. Tai toivotte enemmän esimerkkejä keskusteluista. Tai enemmän aikaa yksittäisille aiheille. Kirjoittakaa meille, mikä auttaa teitä ja mitä voimme parantaa. Meitä kiinnostaa myös, mitä harjoittelette juuri nyt. Onko se keskustelujen kuuntelu? Vai sarjojen ja elokuvien ymmärtäminen? Ehkä haluatte vain tuntea olonne varmemmiksi, kun joku puhuu nopeasti. Kertokaa siitä meille. Näin ymmärrämme paremmin, mitä tarvitsette. Olemme myös pohtineet, voimmeko tarjota teille lisäharjoituksia. Esimerkiksi pienen oppimis-PDF in N. Siinä olisi lyhyt yhteenveto ja helppoja tehtäviä. Tai kuuntelutehtäviä, joita voitte tehdä omaan tahtiinne. Mutta emme halua tehdä mitään turhaa. Siksi mielipiteenne kiinnostaa meitä. Mikä auttaisi teitä enemmän? PDF, jonka voi lukea myöhemmin. Vai kuuntelu- ja osallistumistehtävät? Ehkä myös yhdistelmän molempia. Kirjoittakaa siitä meille. Otamme ideanne vakavasti. Jos piditte tästä jaksosta, kertokaa se meille. Tykkäys auttaa meitä näkemään, mitkä aiheet oikeasti kiinnostavat teitä. Ja jos tilaatte kanavan, olette mukana seuraavissa jaksoissa. Emme tee tätä podcastia täydellisyyden vuoksi. Vaan oikeaa Suomea oikeassa elämässä. Kiitos, että käytätte aikaanne. Nyt jatkamme seuraavaan osaan. Nyt haluan antaa teille yhden tärkeimmistä kuunteluvinkkeistäni. Luulen jo, mihin pyrit. Puhuminen auttaa kuuntelussa, eikö? Aivan. Hienoa, että tiedät sen jo. Olen huomannut sen itse. Kun olen sanonut lauseita usein, ymmärrän ne myöhemmin nopeammin. Se on erittäin tärkeää. Korvasi tunnistaa tutut rakenteet. Esimerkiksi verbeissä. Kun sanon usein minä menen, sinä menet, me menemme, kuulen muodot helpommin. Juuri niin. Se on taivutusta, joka opitaan käytännössä. Ilman kielioppikirjaa. Niin. Käyttämällä, ei ulkoa opettelemalla. Ennen ajattelin, että pitää ensin kuulla hyvin ennen kuin puhun. Moni ajattelee niin. Mutta oikeasti puhuminen auttaa kuuntelua. Koska tietää, miltä lause tuntuu. Aivan. Aivosi tuntevat rytmin, rakenteen ja verbimuodon. Huomaan myös, että nopeat keskustelut pelottavat vähemmän, kun puhun paljon. Se on loogista. Aivosi kääntävät vähemmän. Ja pohtivat vähemmän. Juuri niin. Kuuntelu muuttuu automaattiseksi. Entä jos tekee virheitä? Juuri silloin. Virheet näyttävät, että opit aktiivisesti. Se on minusta tärkeää. Monet pelkäävät virheitä. Mutta virheet eivät ole ongelma. Puhumattomuus on suurempi ongelma. Puhun usein ääneen itsekseni. Se on erittäin hyvä tapa. Lyhyitä lauseita, arkikieltä. Se riittää. Treenaat korvaasi ja suuta yhtä aikaa. Silloin puhuminen ja kuuntelu ovat oikeastaan tiimi. Juuri niin. Ne toimivat yhdessä. Se motivoi minua puhumaan lisää, vaikka se ei ole täydellistä. Ja juuri se vie teitä eniten eteenpäin kuuntelussa. On vielä yksi tosi helppo vinkki arkeen. Tarkoitatko kuulla jotain ja toistaa heti perässä? Aivan. Se toimii hyvin lyhyillä lauseilla. Teen tätä joskus automaattisesti, kun kuulen jotain radiosta. Se on täydellistä.
Kuuntelet lauseen ja toistat sen hiljaa tai ääneen. Vaikka en ymmärtäisi kaikkea, Kyllä. Tarkoitus ei ole ymmärtää kaikkea. vaan ottaa ääni käyttöön. Juuri niin. Korvasi ja suusi toimivat yhdessä. Huomaan muistavani lauseet näin paremmin. Se on vaikutus. Harjoitat kuunteluasi aktiivisesti. Ja se toimii kaikkialla. Kyllä. Junassa, kävelyllä tai kotona. Esimerkiksi lause podcastista. Tai sarjasta tai videosta. Sitten vain toistan, mitä mä kuulin. Aivan. Ilman taukoa, ilman miettimistä. Se tuntuu melkein peliltä. Ja juuri se auttaa. Oppimista ilman painetta. Silloin kuuntelu ei ole enää passiivista. Oikein. Olet aktiivinen, Se sopii arkeen tosi hyvin. ja siksi se on niin tehokas kuuntelulle. Hyvä, otan tämän tavoitteekseni tänään. Hienoa. Muutama lause riittää. Nyt puhutaan kuuntelemisesta oikeassa arjessa. Se pelottaa minua eniten. Monia pelottaa, mutta se on myös arvokasta. Koska täytyy reagoida nopeasti. Kyllä. Kuuntelet ja vastaat melkein heti. Entä jos en ymmärrä jotain? Silloin voit kysyä. Ihan totta. Kyllä. Voit sanoa, anteeksi, voitko toistaa? Tai mitä se tarkoittaa? Juuri niin. Se on täysin ok. Se myös näyttää, että olen kiinnostunut. Oikein. Kuunteleminen on myös aktiivista osallistumista. Eli en saisi piiloutua oikeilta keskusteluilta. Ei. Todelliset tilanteet ovat vaikeita, mutta hyödyllisiä. Mitä useammin uskallat, sitä varmemmaksi tulet. Ennen kuin jatkamme, haluan katsoa kanssanne, missä olemme nyt. Kuulimme tänään paljon ideoita, ja ne on hyvä järjestää kerran. Näette silloin, tämä ei ole kaos, vaan selkeä rakenne. Ensimmäinen tärkeä kohta on normaalia, ettei ymmärrä kaikkea. Kuuntelussa väärinymmärrys ei tarkoita, että teette virheen. Se on luonnollinen osa oppimista. Minusta on tärkeää sanoa tämä, koska monet oppijat häpeävät sitä. Se on kuitenkin merkki siitä, että käsittelee aitoa kieltä. Juuri niin. Toinen kohta kuuntelu ei ole testi. Kukaan ei arvostele teitä. Kuunnellessa ei ole tarkoitus ymmärtää kaikkea täydellisesti, vaan löytää ydin. Se on minulle todellinen näkökulman muutos. Ajattelin ennen usein, että minun on ymmärrettävä jokainen sana, muuten kuuntelu ei hyödytä. Juuri tämä ajatus estää monia. Kolmas kohta oli meidän katse lapsiin. Lapset kuuntelevat ilman painetta, ilman kääntämistä ja ilman pelkoa. Minusta on kiehtovaa, että lapsilla on paljon kärsivällisyyttä. He kuuntelevat samoja asioita yhä uudelleen turhautumatta. Kyllä, ja siitä voimme oppia. Enemmän toistoa, vähemmän arvostelua. Neljäs kohta puhuminen auttaa kuuntelua. Pidän sitä erityisen tärkeänä. Monet oppijat erottavat nämä kaksi vahvasti, vaikka ne kuuluvat yhteen. Juuri niin. Kun puhutte, opitte rakenteita, verbimuotoja ja tyypillisiä lauseita. Siksi tunnistatte ne myöhemmin nopeammin kuunnellessa. Keskustelussa tuntee olonsa varmemmaksi, koska moni asia kuulostaa tutulta. Oikein. Kun yhdistätte nämä 4 kohtaa, huomaatte. Kuuntelu ei ole yksi temppu, vaan prosessi. Se on yhteistyötä kärsivällisyyden, harjoittelun ja oikean asenteen välillä.
Minusta tämä tuntuu nyt realistisemmalta. Ei täydellistä, mutta mahdollista. Juuri se on tavoite. Teidän ei tarvitse pakottaa mitään. Kun kuuntelette näin, seuraava osa tuntuu jo helpommalta. Nyt tulee teille pieni minihaaste. Ei hätää, se on helppo ja kestää vain hetken. Kuunnelkaa heti lyhyt teksti minulta. Teidän ei tarvitse ymmärtää jokaista sanaa. Tärkeää on vain yksi kysymys. Mistä on kyse? Eli älkää pysäyttäkö, älkää kelatko taakse. Juuri niin. Kuunnelkaa vain. Okei, Mika, kerro. Minulla oli tänään aivan tavallinen päivä. Nousin aamulla, keitin kahvin ja katsoin hetken ikkunasta. Sitten ajoin töihin. Siellä oli paljon tekemistä, mutta kävin hyviä keskusteluja. Lounastauolla kävelin vähän ulkona. Se teki hyvää. Iltapäivällä olin hiukan väsynyt, mutta sain tehtävät valmiiksi. Nyt olen iloinen, että saan olla täällä ja harjoitella suomea kanssanne. Okei, pieni tauko. Nyt tulee teille tärkeä kysymys. Mistä oli kyse? Miettikää hetki. Oliko kyse stressaavasta päivästä, Vai tavallisesta arjesta? työstä, tauoista ja väsymyksestä? Juuri niin. Jos huomasitte sen, kuuntelitte jo tosi hyvin. Vaikka ette ymmärtäneet kaikkia sanoja, Se on tämän harjoituksen idea. kuullun ymmärtäminen ei tarkoita kaiken ymmärtämistä. Vaan tarkoituksen löytämistä. Tehdään nyt toinen minihaaste. Tällä kertaa minä kerron teille jotain. Juuri niin. Kuunnelkaa vain. Taaskaan ei tarvitse ymmärtää jokaista sanaa. Tärkeää on vain, mistä on kyse. Älkää siis pysäyttäkö tai kelako taakse. Kuunnelkaa vain ja pysykää rentoina. Okei, mennään. Tänään huomasin, että olen vähän väsynyt. Menin nukkumaan myöhään ja minulla oli aamulla vähän energiaa. Silti lähdin töihin ja yritin pysyä rauhallisena. Tauolla join teetä ja hengitin syvän hetken. Se auttoi minua. Iltapäivällä vointini parani ja pystyin taas keskittymään. Nyt olen iloinen, että päivä loppuu hiljaa. Lyhyt tauko. Nyt tulee taas tärkeä kysymys teille. Mistä oli kyse? Oliko kyse stressaavasta päivästä, Vai väsymyksestä ja tauoista? työstä ja uudesta energiasta? Jos huomasitte sen, kuuntelitte hyvin. Vaikka sanoja puuttui, Juuri siitä on tässä harjoituksessa kyse. kuuntelun tavoite on ymmärtää tarkoitus. Ei jokaista yksityiskohtaa. Jos haluat, sano nyt itsellesi yksi lause. Vaikkapa, Anna kertoo väsyneestä päivästä. Tai kyse on työstä, tauoista ja uudesta energiasta. Yksi yksinkertainen lause riittää täysin. Tämä on teidän toinen minihaaste. Näette, ymmärrätte enemmän kuin luulette. Juuri se tuo varmuutta Suomen kuunteluun. Näin lähestymme tämän jakson loppua. Kiitos, että käytitte aikaanne ja kuuntelitte kanssamme suomea tänään. Toivomme, että huomasitte, miten kuuntelu paranee askel askeleelta. Ja et ei tarvitse ymmärtää kaikkea tajutakseen tarkoituksen. Jos tunnette tänään edes vähän varmemmaksi, jakso onnistui. Kokeilkaa rohkeasti minihaasteita myös arjessa. Podcastia kuunnellessa, videossa tai oikeassa keskustelussa. Muistakaa, kuuntelu on harjoittelua, ei testi. Jos piditte jaksosta, ilahdumme, jos tilaatte podcastin. Näin ette missaa uusia jaksoja. Voitte myös jättää meille kommentin. Esimerkiksi mikä Suomen kuuntelussa on teille vaikeinta. Tai mistä aiheesta toivotte seuraavaa jaksoa. Luemme kommenttinne ja otamme ne suunnitteluun.
Kiitos, että olette osa tätä oppimisyhteisöä. Iloitsemme, jos olette mukana myös ensi kerralla. Siihen asti, jatkakaa Suomen kuuntelua. Ja pysykää rentoina. Nähdään pian. Moikka!